Morjesta. Veikkauksen nettipokerissa on tällä kaksi turnausta on pitkällä. Tämmönen lauantaina iso 50 turnaus on täällä oikealla ylhäällä. Täällä ollaan 18 mukana 1500 voittajalle. Ja nyt on tuota varmaa rahaa jo tuonne reilu satainen. Ja meidän sijoitus on 4, eli oikein hyvät asetelmat. Sitten tässä on satasen turnaus vasemmalla. Täällä ollaan 11.28 ja sielläkin rahoilla ollaan. Ja voittajalle on luvassa peräti 5250 ja nyt varmaan rahaa on tällä hetkellä 225 €. Tämmöiset aiheet meillä menestykseen tällä kertaa ja katsotaan joko pitkästä aikaa tulisikin vähän menestystä. Guuhamme avataan. Tuli mieleen, kun Uuno sanoi siinä armeijan leivissä elokuvassa, että jakappahan me laitetaan. Oli hiuksia leikkaamassa siellä. Sisällehän me mennään. Pienempää pinoa vasta. Jes, siellä on huonompi ässä. Ihu taitaa saada vähän apuja. Ja sit saatiin me vielä apuja Riveriltä. Ai että. Jasso, täältä availee tuota kaveri. Tuommoisella pinolla. Pitääkö meidän vaan nyt leipasta sisään? Kyllä me tätä vastaan katketaan. Jotenkin vähän pelottaa, kun sillä isompi pino, niin mieluummin tekisin tämän, mutta no, eipä ainakaan tarvitse pohtia, jos se tulee sisään, niin saadaan otsit kyllä ottaa sitten. Jos perästä herää, niin meidän suunnitelma voi muuttua. Se tulee ja aika nopeasti. Ai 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 ai. Ruutuja pöytää? Ei, nyt ei ole enää mitään. Voi voi! 12 pmpitä jää, melkein 13. Vieläkö sitä uskoisi tähän samaan? Ei se nyt ihan suosiolla ainakaan, mutta meillä on kärki kiinni. Käännetäänkö me nyt bluffiksi tämä? Ja painan kaiken reilun potiilisen. Eikö se joskus ole hyvä näihin pelotekortteihin? Minä nyt en tiedä, onko tämä value vai bluffi, mutta ai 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 ai. Perkelee. Ai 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 ai. Se oli ikävä. Antakahan kommenttia, mitä olisi pitänyt pelata. Pitääkö tästä nyt painaa käytännössä? Voiko tässä tulla vahinkokippeja näiltä, jos meidän vaan 3x? %45. Nyt on 0%. Ei hyvä, 131 €. Tää oli kyllä vähän jää luukäteen tästä hommasta. Mites tää satkuu? Jos vähän niinku nyt tästä kiinnittää. Tämä ilta. No niin, ja sit meillä on kuolemankellot kielkattaa, jota on se käsi, millä mennään. No, katsotaan. Tällähän saatetaan, että saadaan vaikka blindit, sekin on mahdollista. Näinhän siinä kävi. Sitten pari napsuu parempi käsi kuin äsken. Tämä suorastaan premium-hanska jo tällä stack-koolla.
Silloin aika löysästi pelannut kaveri tuolla BP:llä, katsotaan löytäisikö se maksun sieltä. Löytää, ja ihan ok tilanne. No niin, parikytää PP:tä, se on ihan uusi pallopeli tämä nyt sitten, ihan pelattava stäkki. Täällä ihan minipino kuuella PP:llä avaa minit. Mutta kyllä me nyt tällä katsotaan se floppi ainakin, että osuuko se. Jos tää on hyvä, että ei osu, niin ei tarvi. Tarvi sitten jatkaa tuota vastaan. Nyt ei lyönyt sekään. Nyt epäilyttää, onko sillä Kalle, että nyt meillä on taas akka. No, annetaan edelleen sille vähän tässä chiimaa. Katsotaan sitten, mitä siellä on. No, AK. Jännä peli, että noin pienellä pinolla AK:lla minittää. Monesti voisi kuvitella tuo AA tai KK. Kymppi jätkä, 10 big blindia ja tuota cutoffissa ollaan, että taukoonkin pukkaa kello 1 taukoon, niin kyllä mä tässä vaan nyt mennä. Toivottavasti täällä muut juoksee jo tauolle, että ne ei ota kiinni. Ai jai, kun ollaan heikossa. Kymppi pitäisi saada. Kymppi. Kymppi. Splitti. Oho. Hyvä. Se kikki lopaa kyllä oikein hyvin. No niin, tauon jälkeen jatkuu. 17 mukana. Sitten meillä on käsi, millä me kyllä mennään. Täällä on kyllä Petsampikin lähellä. Viikin Petsampi, kun 1-0-0 BP:n kaveri on täällä, mutta ei me lähdetä sitä auttamaan tässä vaiheessa. Ja sieltä tulee maksu. No niin, nyt katsotaan, nostaanko reiluun 20 big blindi. Ässiä pitäisi väistellä. Kymppäjä pitäisi väistellä. Kymppäjä pitäisi väistellä. Ja kympit väistellään. Noi. Jälleen ollaan pelistäkissä. No niin, sieltä tulee pikkupino sisään ja me tullaan kaveriksi ja sit jännätään. Ollaan rangin edellä, mutta ollaanko kättä edellä, se on vielä toinen kysymys. Tää ei tarvitsisi tätä herätä millään takaa. Koska se range ei ole edellä. Ei olla kättä edellä, mutta nyt ollaan. Ja taas 30 pp:n tienoilla. Ei tässä näköjään suosata ihan heville luovuttamaan. Pitäisköhän tämmönen 3 pp avaus flätätä tämmöisellä kädellä? ICM:kin vähän vaikuttaa kuitenkin tässä. On flätää tää. Näköjään se oli ihan hyvä flätti. Päästään avoin värisuoran vetoja tuota. Ei kun ei oo värisuoran välivetoja, valmis väri. Ja sit mennään. Ei ruutu S, no sehän oli siellä. Elää. Huhhuh. Se olisi ollut kyllä aika vittu, kun tuossa ruudun olisi antanut. Täältä tulee avaus, täältä tulee välimaksu ja meillä on tämmöinen pari. Eikö me voida painaa tää tästä? Voidaan. Ei paina suoraan näitä vastaan, minunkin en tiedä onko se minitys, tää joudutaan ottamaan ja ehkä tuokin. Ehkä se paino on, ainakin on helppo peli, ei tarvii miettiä. Miettii sitten, mitä tehdä. Siltä huonompi S otti maksun. Splittikin voi tulla. Voidaan myös hävitä. Nyt on täällä tämä pikkupino sisällä. Ja täällä on varmaan vahvempaa täällä, ja tämänkin vielä miettii, niin voidaan saada yksi peitsamppi. Kyllä se äsken se Kalle kussuitti defendaus, niin kai se nyt on aika no-brainer, kun nyt sitä miettii vielä, että tuota
että kai siinä vaan se pitää aina ottaa, että miksipä ei, että siinä kuitenkin suhteellisen usein osuu siihen jollain tavalla ja pääsee katkeamaan sitten hyvillä otseilla, niin tuntuu se siltä. Nää splittas. Tuotahan joko täällä pikkupino, tää nyt meni flättäämään täällä pienillä pinollaan tänä avauksen. Ja hyvin erikoinen perinti ja 2 pp. Meidän pitää kyllä ottaa, että tää menee sisään, me ei paljon voida ennen sitä pelata, koska tässä tulee todennäköinen paychampi meille. Kun blindit tulee tämän kohdalle. Kyllä tässä kohta tapahtuu, kun täällä on näitä 3 omita 6-7 pp-pinoja ja 1-2 pp-pinoa. Niin. Ja nyt nää vielä flippailee. No niin, otappa tänne S. Tää ei kalleitaan jätkää, niin... Hyvä. No niin, nyt tuli paychampi jo meille ja saattaa kohta tulla seuraava. Eli 7 mukana. 750 varmaan, se on 250 lisää nyt, kun yksi tipahtaa taas. Niin. Ja näin stackien perusteella tämä vuorohan se olisi. Aha, ja mielenkiintoista kättä sitten meitä. Nyt joudutaan kyllä pelaamaan. Ei voida tätä odottaa. No tää tulee samaan käteen mukaan. Katsotaanhan nyt, minkälainen potti tästä saadaan. Mielenkiintoisia aikuita. Sieltä tulee reissu. Näyttää hyvälle. No minä painan vielä, niin se maksaa ja katsotaan miten käy. Ei vitosta. Ei vitosta. No, se on meillä 10 pepitä edelleen. Tää niinku... Saatiin vähän nousua, mutta ei tuonut ihan nappiin mennä. No niin, ja jos tyhneen tulee meille, niin sitten liikahdetaan tällä. Ottaako iso pino? Ottaa kalleilla. Nyt naula. Nyt holdia. Hyvä. On kyllä ollut aikamoista vuoristorataa. Ja nyt täällä miekkaillaan. Ei taida tulla tippumista, ei tule. Eiku hetkinen, siis tuli. Tuli, kyllä, kyllä. Noniin, eli peitsampi tuli ja täällä edelleen on tää 4 pp-pino. Ja nyt meillä on taas tämmönen pelattava stäkki. Tai pelattava käsi. On meillä ihan pelattava stäkkikin. Menisin sanoa, että mielellään 3 pettiä nyt ottais, kun tää pieni on täällä. Mutta kyllä me tätä vastaan varmasti joudutaan. Vai voidaanko me taktikoida, että me otetaan vaan flätti tähän ja katsotaan sitten, jos on ylikortteja, niin onko tämä liiallinen ICM-peli, jos me pelataan tämä näin päin. No siellä on se S. Nyt en tiedä, miten tämä ICM-kannalta meni. Mä ajattelin, että pitääkö tämä pelata näin. No, nyt me kipataan sitten. Se lyö vielä noin pienesti. Tämä on 3.16 pinnaa. Mie nyt kippaan tän. Erikoisiin tilanteisiin tässä kyllä joutuu. Nyt se pikkupino on sisällä. Paljon se on seuraava paychampi taas. Eli nyt on tonni varma ja 1375 euroa, jos tulee tipahtaminen, niin tulee meille sitten. Ja nyt se tipahtaminen saattaisi vaikka tulla. Nyt on aika 50-50. Nyt on tippumassa. Ja kyllä, sieltä tuli se. Mikä 375 lisää. Nyt meillä on pienimpino, niin meidän ei tarvitse niin paljon ketään odotella tai muuta. Flätätään, vaikka nämä on vähän hankalia nämä pienet S-t, kun ei aina tiedä missä mennä. Varsinkin jos se S tulee pöytään, mutta aika usein hänessä joutuu sitten katkeamaan. No, ei kai tässä paria pakkaa laiteta. Aionko miettiä nyt semmoseen stack-kokoon, että nyt mie en tiedä taas, että... Annaanko mie sille paikan bluffata vielä? Ei bluffannut, KT! Tässä on nyt monta kättä ollut, mistä mie on erittäin epävarma, onko mie pelannut ihan päin persit tänään vai miten, mutta... Laittakahan kommenttikenttä kuhisemaan, niin... Seuraava paychampi on, kuulkaa, se nousee jo 2 000 sitten. Se on semmoinen 625 euroa. Tässähän saatetaan saada pientä reissukassaa tuohon tulevan viikon reissu.
No niin, ja sitten. Nyt tuli nopea ja puolitoista nyt tulee 8 pp:tä. Sai 100 nyt tuolle, että saadaan potillinen turnille. Pikkusen ylipotillinen on, mutta sieltä kuolleena sisään. No niin, 30 pp:tä. Ja sitten tämmöstä kättä. Joo. Aha, nyt se donkkaa. Onko se donkannut aikaisemmin ollenkaan? Otetaan nyt vaan maksun kautta. En mie vieläkään nyt ihan ole luovuttamassa tähän. Ketä? Ai. Se oli sen vitoon. Nyt on tää pikkuminon sisällä, täällä tulee maksu. Ja tippumassa on. Ja kyllä tippui, sieltä tuli paychampi meille taas. Eli oliko se nyt, että 2 000 on varmaa rahaa. Eli meitä on nyt 4 mukana, kyllä. 2 000 on varma. No, tämähän on hyvä ilta. Pitkästä aikaa ihan hyvä sessiokin. Tähän flättäys ja katsotaan. Ui. Aina kun mie suoraan, jos meressä on pienemmin, niin... No tää vähän näyttää nyt mehuttamiselle kyllä, että... AK nappas kiinni. Tuplat. Yli 30 pp se stäkki ei kyllä meinaa millään mennä, että on pitkään ollut tässä 6 ja 30 pp välillä. Mutta sehän riittää, kun se siinä pysyy. Niin... Espäin mietä nyt pelaan tätä vastaan. Tää osaa varmasti agroilla. No nyt meillä pitäisi olla aika vahva rang etu, koska sillä S ja se varmaan olisi reissannut ne aika vahvasti. Jatkanko miipa, jos me lyö, niin onko se bluffi vai value? Taas on käsi, mistä en ole kyllä yhtään varma, että miten tämä nyt meni. Hyvin se meni. Ei pillittänyt enää tuota. Sillä kyllä se värinveto. Pitäisikö meidän kokeilla pikkuinen 3 petti tähän, että miten se niihin reagoi. Ai. Mietitään hetki ja sitkin paatta. Nyt on käsi, millä minä luulen, että 3 pettinä puskin merkit sisään, jos täältä tulisi avaus. Niin sieltähän tulee, niin mennään helpoimman kautta. No, me tiputaan nyt mini-avaukseen taas sitten. Eikö tullakaan nyt niin suurta väliä, vaikka nyt minit vaan vähän yli, että... Tähän kyllä se patchi sanoo tänään videolla, että näihin voisi niinku painaa herkästi 4. Tää jokkolon pitänyt ihan, on se kuitenkin akroidu jonkun verran. Painetaan nyt sen 4. Hyvä. No
No niin, mites nyt? Kolme piste viisi. Jos se painaa kaikki, niin otetaanko myö? Tässähän ICMkin kyllä vaikuttaa, mutta on tää aika vahva käsi. Onks tää nyt ICM-puntti, jos mitään otan? Otetaan nyt. Yläkertaan kiitokset. Oho. Tiedätkö, kyllä on iso stäkki. Sillä, joka on pelannut varmaan paskiten tänne, niin se johtaa turnausta. Paskuus palkitaan. Nyt jos tää tulee, niin... Ei se vaan kolme pettää. No myö vetää sitä sen nelonen tähän. Ja kippi. Mitä täällä tapahtuu? No niin, ja täällä painaa sisään vitoset vastaan jätkät. Jos ei tuu vitosta, niin se on taas yksi peitsamppi lisää. Kyllä. Kolmi vei mennään nyt. Ei, nyt täällä tapahtuu. Sätä kymppi pöytään ja ei kakkosta, niin alkaa huppi. Kyllä, huppi alkaa. Tää on mennyt kyllä paremmin kuin hyvin, ei voi paljon valitella. Hupissa me on varmaankin alta vastaaja aika selkeästi, mutta katsotaan, pelataan se. Tähän pitää saada tuotosta kiinni. Pelataan se nyt ihan isolla varianssilla sitten arvotaan, niin katsotaan mistä tässä pelataan vielä tähän väliin. 3875 euroa. 3875 euroa varmaa rahaa. Ja nyt sitten voittajalle tulee 5250. Otetaan avauskoos 2,5x meille ja sillä mennä. Tässähän tulee tosiaan San Remo ja Amsterdamiin hyvät reissurahat joka tapauksessa kävi miten kävi. Ja nyt käännäkö bluffiksi vai mitä mietteen? Tämmösiä minä en oikein tiedä, kun jos meillä on tuo nappi on kiinni, mutta sitten on tää väriveto. Minä nyt lyön. Minä en tiedä taas, että onko tää mikä. Petan maksu. Tämäkin maksetaan. Mie luulen, että osaan akroida sen verran, että mie lupasin palata isolla varianssilla, niin otetaan vieläkin maksu. Nyt osuu AK sitten. No joku tyyliin. Miten se pelaisi, kun seiskat tai tämmöset? Onks mulla aikapankkia on? Emme varmaan maksa. Pelaisiko se niitä tälleen? Joku A5 tai joku pakottaisiko se sillä kolme katua? Toki mikä kun on reissannut näyttää, että mulla ehkä ei niin silleen hirveen vahvaa tai supervahvaa ole, että mikä niin ehkä silloin voi minuukin vastaan, niin pakottaa sen kolme katua aika herkästi. Osalta potissa on jo tuon verran. Että meidän tarvii kyllä olla joka toinen kertakaan oikeassa lähellekään. Voisiko joku S5, joku tämmönen? Me otan sen maksun tähän, niin katsotaan miten käy. S4. Sieltä! Ai jumalauta, no niin, vielä peli jatkuu.
Joo, eikö se ole aika loogista, kun minä vaan maksan, niin minulla ei oikeastaan settejä, rattaita, tämmöisiä, myös reissannut ne kaikki, niin se voi antaa maksipaineen minulle tuossa ja painaa kolme katua hyvin herkästi, eikö se näin mene? Pitääkö Kalle Ysillä ottaa tämä? 2 herttaa vielä pöytään, kiitos. Ei tullut. Uhuh. Tässähän on mahkuja vaikka voittaa tämä. Ja edellä. 7. Jätkä. Ei. Joo, kyllä tuokin musta osoitettu käsi, se osaa kyllä, tää osaa pelata oikeesti, tää ei oo mikään paisti tää kaveri, niin tuota pidetään edelleen sen varianssi korkealla tässä, ja vaikka 3 vet pusketaan sen avausten päälle, ja jälleen. No. Nyt se pelaa juunikka. Se menisi reisata sen tuon lyönnin, jos olisi turnilla lyönny. Menisi just sanoa, että mitä jos se painaa tähän, niin pitääkö se vitosilla auttaa? It's abyssa. Vitsi, mietitään kyllä nyt tiiä. Se nousee 60 blindin, jos se voittaa. Mutta se on kyllä niin nopea, että sillä ei, niin kun, ei se S ja isoja pareja pelaa nää. Otetaan maksu. Perkele kasit. Joo. No niin, taistelu jatkuu. Mä ajattelin, että S, kallet, akat, tämmöiset kädet puuttuu, niin tuota, se painottuu niin paljon tämmöisiä AK, AQ, AJ, tämmösiin käsiin sitten. Eks 3 suoralla voi reissata? Jos se 3 pettää, niin painetaan. Ei 3 petannu. Ei se nyt ihan superakrosti kuitenkaan vedä. Pelataan yksinkertaista peliä, ei limpata. Avataan kaikki tuolle, niin on vähän isompia potit jo.
9 oli vihulla. No sekin kyllä isolla varianssilla painaa. No, tässä tuli tämmönen chicken game näköjään nyt. Molemmat väistelee vuorolla. Ja... Nyt, anna tulla, anna tulla. Nyt tulet, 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 No, ihan saatu pysymään se tuossa tietyssä stäkkikossa aika mukavasti, että... Siellä ei kyllä meillä aika usein vaan paras käsi on, sillä ei kyllä hirveästi pitäisi tuolla olla kuvakortteja. No Kalle sillä näköjään on. Sitä mitä tässä sillä ainakaan ei juurikaan kyllä pitäisi olla. Nyt jos se avaa, niin painetaan. Ei avannut. Onko vähän liian pieni tuo meidän? En ollut kyllä varma, oliko hyvä lyönti. Nopeita syketyksiä ottaa. Ja nopeita lyöntiä. Voi voi.
Kalle Hae Hupissa, eikö se ole ihan ok? Nyt on Kutari. Nyt tulee, nyt tulee. Nyt se on käynyt limppailemaan, enkä minä oikeastaan rankasu siitä. En minä vetälläkään rankase, mutta katsotaan jatkossa. Nyt kun minä vaan sökötän perässä, niin minulla ei kyllä tähän pöytään pitäisi kauheasti olla, niin se voi tehdä aika paljonkin. Lyödä. Tuleeko se kolme katua sitä peräti? No ei tullu. Värin vedolla ei jatkanut. Se oli kymppi, joo. Oudan value. Nyt jos se avaa, niin, tai limppaa, niin tutututut. Niin usko, että se ikinä on tuota kippaamassa minun lyöntiä. Lainetkin nousee pari minuutin päästä, se ei haittaa yhtään. Minun lisää vaan varianssia. Tähän se koko olisi, mihin tätä pitää reissata tuota, tätä limppausta. Kohta nousee blindit. Edelleen tää kahta puolta käytä, niin pidetään potit vähän isompana. Niin. Vähemmän jää postflopille pelattavaa. Toki tässä kyllä kauheasti sinne olla mainittu. Nyt jos se avaa, niin painetaan. Timpinkin päälle voidaan painaa. Kohta nousee blindit. Tos kyllä pöytä, mikä meidän rangeen suu siis hyvin, mutta kun ei oikein ole mitään, niin ei viitin lähteä tähän urheilemaan. Voisi joku kymppi siellä ees. Ja nyt nousi blindit. Tämän käden jälkeen. Kai meidän pitää tää maksaa vielä täältäkin. Nyt se on sillä oikein puskupidon alueella voidaan työntää.
Merkkejä vaan sisään. Vähän rangen pohjaa. Nyt tulee. Ansottaako? Ei ansottanut. Välillä imako kippi. Aika tiukkaan se kuitenkin vetää, tai niinku no, tietysti tässä otos jää aika pieneksi hankala sanoa. Mut tuntuu, että ei se mitenkään niin superi. Se osaa kyllä agroilla syvemmillä painaa rohkeasti ja näin, mutta sitten on nyt voinut tietysti ihan pyrin kortti kuollutkin olla, että nyt se kyllä taitaa foldata itsensä aika kuolijaksi. Joku on siltä nyt liikahtaa ja ei voida ottaa. Edellä. Ruudut on vihulla ja ruudut maali. Mitenhän tämmönen pitää... Nyt mietin ja pelataan tälleen, me kippaissa tulee yli tää. Ja onko sitä ollenkaan hyvä käsi tähän? No, nyt me ollaan katkemassa kyllä jos. Ja nyt pitää 70 jatketta väistellä. Sieltä se tuli. Huhu, on ollut heikkoa tää kesä kyllä. On mennyt kaikki live satat ihan päin persettä ja... Ollut semmoinenkin ongelma, kun tuo reissu on tulossa, että mä tein vähän käteinen raha heikoissa, että pitää indeksirahastosta kotiuttaa, mutta nyt näyttää siltä, että ei välttämättä tarvii kotiuttaa, eikä varmaan tarviikkaan. Viempille kuin 2 kilon pytty. Hoho. Milloinhan tämmöistä on viimeksi tullut nettipokerista? Pitääkö mennä tuonne ihan Sunday Surprisea, siis silloin joku 10 kilon pytty tuli. Siitä on melkein 10 vuotta. Mitenhän se Midnight Sun pytty, joku en muista online pytty joskus silloin ekana koronavuonna. Oli miten oli, 5 kiloa. Maistuu. Ottakaa kanava tilaukseen, pistäkää peukkuu videolle ja kommentoikaa, miten huonosti pelasin monta kättä. Omasta mielestäni pelasin aika heikosti, mutta välillä näin käy. Kiitoksia tästä. Seuraavilla videolla jatketaan taistelua ja ensi viikolla tulee alkaa reissuvideo. Siellä tulee 10 video reissusta ja enistäänkin taitaa ehtiä tulemaan vielä tässä joku video. Eli tässä on nyt paljon tuotantoa tulossa. Jeps. Palaamme asiaan.